No nyt me ollaan tässä MD-studiossa Munkkiniemen nuorisotalossa. Meillä on täällä tämmöinen demostudio, joka on tarkoitettu helsinkiläisille alle 29-vuotiaille bändeille. Bändillä on mahdollisuus varata täältä 2 päivää studioaikaa, hinta on 500 markkaa ja se sisältää aina ammattitaitoisen kokeneen äänittäjän vielä. Bändeillä on 15 minuuttia maksimissaan niin tämmöistä valmista musiikkia mahdollisuus tehdä ja käytännössä 3 biisiä on siihen rajauksena, että enempää ei kerkiä siinä 2 päivän aikana tekemään. Ja tämä on Munkkiniemen nuorisotalossa ja osoite on Riihitie 22 ja puhelinnumero on 489 283 ja mun nimi oli Mikko Johansson. Meillä on tarkkaamon lisäksi on ensimmäinen tämmöinen pieni soittohuone tässä lasin takana. Sen takana on tämmöinen kitarakoppi, johon voidaan eristää aina joku pieni äänilähde. Esimerkiksi kitarastyrkkari on siellä hyvin, niin se ei kuulu sitten rumpuja mikeistä läpi. Yläkerrassa on tämmöinen isompi soittohuone, mistä tulee 14 mikkilinjaa. Ja sitten me tulee salista vielä 22 mikkilinjaa, eli me pystyy tekemään salissa live-esiintymisestä suoraan äänityksen studioon. Meillä on vaan se toiminnallinen tavoite, että bändejä pyritään luotsaamaan ja avustamaan sillä, että niitä on mahdollisimman paljon pääsee vuosittain tänne tekemään. Ja siinä me ollaan aika lähellä sitä limittiä, että ei siitä 100 bändistä paljon enempää enää pystytä tekemään, koska mikki on joka päivä käytössä. Varmaan semmoinen 10 bändiä on saanut meidän demojen välityksellä niin kuin levytyssopimuksia ja päässeet niin kuin julkaisemaan jotain. Ja suurin piirtein sen 10 biisiä on myös täältä, tai muutamaa biisiä on sitten täältä viety eteenpäin.